tervehdys ja oikein hyvää joulun jälkeistä elämää. Sitäkin on. Itäinen naapurimme Venäjä kokeili tässä joulunpyhinä irrottautumista kansainvälisistä tietoverkoista vuorokauden ajaksi. No, sitä nettiä somelakkaa on moni muukin yrittänyt. Poliitikot ovat aika hyvin pysyneet poissa somen vietteleviltä vesiltä, niin paitsi tietysti keskustan Lapin puolustaja, jolla somelakko kesti 2 päivää jo Tapanin päivänä. Mikko Kärnä äityi tivaamaan VR:n lihapiirakoiden alkuperää ja selvisihän se sieltä, että Karkkilan Aleenin lihapiirakat tehdään kotimaisesta lihasta ja Kärnäkin oli tyytyväinen ja maassa rauha taas ja ihmisillä hyvä tahto. Kärnä, piirakkapoliisi. Julkisuudessa olleiden tietojen mukaan pääministeri Sanna Marin pohtii muuttoa tähän pääministerin virka-asuntoon kesärantaan. Jos näin kävisi, niin eräällä tavalla ympyrä kulkeutuisi yhteen, sillä tämän talon suunnittelija ja ensimmäinen omistaja Franz Ludwig Kalonius päätyi myöhemmällä iällään Tampereen kaupungin arkkitehdiksi. Tamperelaiselle Marinille siis oikein sopiva kotipesä. On tässä muitakin ollut punakaartin esikunta. Vuoden 18 sodassa Helsingin vallanneiden saksalaisjoukkojen komentaja kenraali Rudiger von der Goltz ja ensimmäinen valtiohoitaja Mannerheim noin ensalkuun. Ja Poprikoffinkin piti tuohon muuttaa, mutta eipä kerinnyt, kun Eugen Schaumann ehti ensin. Monenmoista historiaa tässä talossa ja sopii pohtia, mitä Marin tuohon rakentaisi, kun Esko Ahon mukana tuli tenniskenttä, Paavo Lipposen mukana koripallotelineet. Katainen taas meinasi purkaa sen tenniskentän pois, mutta hänelle kerrottiin, että purkaminen on kalliimpaa kuin kunnostaminen, ja niin se siihen sitten jäi. Ja Matti Vanhanenkin taisi tuoda soutuveneen, ja on siellä joku yläkerrassa asunut. Viimeksi kai Kiviniemen perhe, ja eiköhän Antti Rinnekin tuossa ainakin jonkun aikaa asustellut. Et sinne vaan. Niin se kuulkaa vaan on, että tämäkin vuosikymmen vetelee viimeisiä ja kohta ollaan taas iloisella 20-luvulla. Jos vanhat merkit pitävät paikkansa, niin luvassa on ainakin syntistä jatsia ja koneromantiikkaa. Ja ehkä joku nuori lupaava kirjoittajan alku kirjoittaa paatoksellisen rakkausromaanin ja antaa sille nimeksi Suuri illusioni. Sitä odotellessa iloiselle 20-luvulle.